Akvaariolinnan lajiesittelyssä hehkutetra. Alkujaan laji on kotoisin Etelä-Amerikasta, Rio das Mortes joesta, Mato Grosson osavaltiosta. Laji vaikuttaisi suosivan pieniä sivujokia, suvantoalueita ja järviä pääjokien sijaan. Elinympäristönä nämä luonnonvedet ovat pehmeitä ja heikosti happamia. Vesistön pohjia peittää pudonneiden lehtien ja oksien kerrostuma, josta irtoavat humusaineet muuttavat veden ruskeaksi. Akvariossakin esimerkiksi Intian mantelipuulehtiä voidaan lisätä altaan pohjalle, sillä ne luovuttavat kalojen kaipaamia tanniineja veteen. Hajotessaan vedessä lehdet myös edistävät mikroorganismien muodostumista ja ne voivat tarjota arvokkaan toissijaisen ravinnonlähteen nuorille kaloille tai kalanpoikasille. Hehkutetra kasvaa noin 2-senttiseksi ja kaipaa viihtyäkseen parven seurakseen. Vähintään parvessa saisi olla 10 kalaa, jotta hehkutetran käytös pääsee oikeuksiinsa. Akvaarion pohjamitat saisivat olla vähintään 45x30 senttiä siitä ylöspäin. Laji siis soveltuu kohtalaisen pieniinkin altaisiin. Hehkutetran akvaarioon voi laittaa reilusti kasveja, myös pintakasvit ovat lajille mieleen, sillä ne muodostuvat akvaarion mukavan hämyisiä uimapaikkoja. Lisäksi kivet, juurakot ja muut somisteet luovat altaaseen ilmettä ja kivoja piilottelupaikkoja. Veden lämpötilana 20-28, pH 5-7, veden tulee olla pehmeä, kokonaiskovuus alle 12. Luonnossa hehkutetra syö suureksi osaksi pieniä selkärangattomia ja muuta eläinplanktonia. Akvaariossa ruuaksi sopivat monipuolisesti erilaiset hiutaleruuat sekä elävät, kuivatut ja pakastetut selkärangattomat. Sukupuolet erottaa selkeiten kutuaikaan, jolloin koiraiden väritys vahvistuu. Naarat ovat selkeästi koiraita pyöreämpiä. Täysikasvuinen hehkutetra voi lisääntyä periaatteessa milloin vain, kunhan emokalat ovat hyvin ruokittuja ja hyväkuntoisia. Laji on mädinsirottelija eikä sillä ole hoivaviettiä jälkikasvuaan kohtaan, joten seura-akvaarioon ilmestyvä kutu on vaarassa joutua isojen kalojen ruokalistalle. Jos haluat kudettaa lajia, on erillinen kutuallas kontrolloidumpi vaihtoehto. Kutuallas voi olla hyvin hämärästikin valaistu ja sen pohjalle on hyvä laittaa verkkoa, jonka alle munat pääsevät suojaan aikuisilta kaloilta. Kutumoppi, ruohomatto tai jaavansammal ovat yksiä vaihtoehtoja myös. Kutualtaan lämpötila voi olla hitusen korkeampi, muutoin vesiolot vastaavia kuin emokalojen omassa altaassa. Kutualtaaseen voidaan laittaa pariskunta tai pieni ryhmä aikuisia kaloja, jotka poistetaan altaasta, kun kutu on ohitse. Poikasten hoito ei sinällään poikkea aikuisten hoidosta, toki ruuan koko on poikasilla huomattavasti pienempi. Likoeläimet, vastakuoriutunut artemia ja muut pienet sapuskat toimivat poikasruokina. Luonteeltaan hehkutetra on sopuisa. Se ei ahdistele muita akvaarion asukkeja ja sopii sen vuoksi monenlaisiin seura-akvaarioihin, joissa on muita vastaavan tyyppisiä ja kokoisia lajeja. Tervetuloa akvaariolinnaan tutustumaan hehkutetroihin ja kaikenlaisiin muihinkin kaloihin.